Hei, olen Valentina Orosa ja olen ammatiltani lääkäri ja psykoterapeutti. Tällä videolla saat keinoja tunnistaa ja vähentää stressiä. Me kaikki koemme elämässämme stressiä. Stressiä syntyy, kun meihin kohdistuu paineita, uhkaa, muutosta tai vaatimuksia. Tämä kuormittaa sekä kehoa että mieltä. Stressi ei kuitenkaan ole sairaus, vaan kehon ja mielen normaali reaktio kuormittavaan tilanteeseen. Stressi kuuluu elämään. Sopiva määrä stressiä on meille ihmisille itse asiassa hyväksi. Se virkistää ja saa toimimaan. Sen sijaan pitkäkestoinen ja liiallinen stressi on terveydelle haitallista. Me ihmiset olemme erilaisia ja kykymme sietää stressiä vaihtelee. Seuraavaksi kuulemme, minkälaista asioista stressiä voi tulla. No mulle tulee stressi ehkä siitä, jos ihmiset mun ympärillä stressaa. Tai jos mä oon jättänyt tekemättä jotain asioita, niin silloin tulee stressi. No mua stressaa tosi paljon, jos esimerkiksi on mitään perheongelmia tai on kouluongelmia. Se on semmoinen asia, mikä stressaa mua. Yleisesti opiskelut kyllä stressaa minua aika paljon. Joskus lapsi on sairas, tulee stressiä. Työttömyys aiheuttaa minulle paljon stressiä. Kuulostiko tutulta? Me kaikki koemme elämässä stressiä. On tärkeää tunnistaa ne asiat, jotka kuormittavat juuri sinua. Stressissä sekä keho että mieli oireilevat monin erilaisin tavoin. Kun opimme tunnistamaan näitä kehomme ja mielemme viestejä, voimme oppia hallitsemaan stressiä ja vähentämään sen haitallisia vaikutuksia. Kuunnellaan seuraavaksi, mistä voi tunnistaa, että on stressiä. Mä huomaan sen, että mulla on stressiä silloin, kun mä en vaan jaksa tehdä mitään. Mua ahdistaa, tuntuu semmoiselta paineelta oikeastaan. Se tuntuu aika pahalta, kun ei pysty sit keskittymään vaan siihen asiaan, mikä mietittää. Joskus mulla oli stressiä paljon ja hikki tulee koko ajan. Mä en nukkunut hyvin, olin väsynyt koko ajan ja stressi teki minusta sellaisen vähän hiljaisemman. Se lamaannuttaa ja on silloin helpompi jäädä kotisohvalle kuin et lähtisi näkemään kavereita. Jokainen oireilee siis stressaantuneena vähän eri tavoin. Siksi on tärkeää oppia tunnistamaan, miten juuri sinä koet stressiä. Jos stressi nimittäin jatkuu liian pitkään, siitä palautuminen on vaikeampaa. Liiallisen stressin oireita mielessä ovat esimerkiksi ärtymys, levottomuus, ahdistuneisuus ja masentuneisuus. Stressi heikentää muistia ja keskittymistä. Yleensä, jos meillä on stressiä, nukumme huonosti. Liiallisen stressin oireita kehossa ovat esimerkiksi päänsärky, lihaskivut ja vatsavaivat. Usein vastustuskyky laskee ja silloin sairastuu helpommin. On hyvä muistaa, että stressi vaikuttaa myös ihmissuhteisiin. Stressaantuneena tulee enemmän riitoja ja muita ongelmia läheisten kanssa. Haluamme olla yksin tai emme siedä toisten seuraa, vaikka se olisi meille hyväksi. Kun tunnistamme stressin merkit ja oireet, voimme pyrkiä vähentämään omaa stressiämme. Kuunnellaan, millaisilla keinoilla stressiä voi helpottaa. Mä oikeastaan vaan kävelen ja kuuntelen musiikkia ja joskus, jos on tosi paha stressi, niin ehkä ihan kunnon lenkki, että juoksen. Me laulan ja tanssi. Joo. Luen muuminkirjoja, menen kaverin luo vaikka kahville tai soitan kotiin, puhun mun perheenjäsenten kanssa, että mitä heille kuuluu. Mä otan mun koira ja mä menen tosi pitkän lenkille ja mä kuuntelen musiikkia. Puhun vaimoni kanssa ja leiken lasten kanssa. Siitä mieli muuttuu paremmaksi. Puhuminen ja avun hakeminen on mun mielestäni paras asia, jota voi tehdä. Tekemällä jotain mä rauhoittuun. Esimerkiksi mä käyn kaupassa tai siivoan. Mun sisko sanoi, että tule meille, jos sulla on stressiä. Onneksi on siis monia keinoja, joilla voit auttaa itseäsi voimaan paremmin.
On tärkeää hakea tukea, jos stressin oireet ovat jatkuneet pitkään ja haittaavat omaa tai läheisten elämää. Apua voi saada hoitajalta, psykologilta tai lääkäriltä. Vaikka kaikilla on stressiä, pakolaisena Suomeen tulleiden elämässä sitä on erityisen paljon. Sopeutuminen uuteen maahan voi kestää kauan. Tutut asiat ja ihmiset ovat kaukana. Uudessa maassa on paljon opittavaa. Se kuormittaa mieltä ja vie voimia. On hyvin yleistä ja normaalia, että silloin tulee erilaisia stressin oireita. Monesti entisen kotimaan ja läheisten tilanne huolestuttaa ja ahdistaa. Kuunnellaan, millaisia ajatuksia tämä herättää. Mulle tulee stressiä, kun mä mietin mun perheistä, jotka on siellä Afrikassa. Siellä leirillä mulla on vielä perhe, mulla on 5 siskoja siellä ja pikkuveli. Isoin stressiaihe tai huolenaihe on Afganistanin olosuhteet, kyllä. Että kun näkee uutisissa kaikkia. Kotimaan asiat tuo mulle kyllä jonkin verran stressiä, mutta ajattelen toisaalta, että tästä mä en voi tehdä mitään ja yritän päästä stressistä yli. Silloin kun kovat stressit tai huoli, niin sitten lähden vain lenkille. Hinkitään rauhassa ja olen jossain vaikka metsän keskellä vain kävellen. Kuuntelin linnun ääniä, niin se helpottaa kovasti. Elämässämme on aina asioita, joihin voimme vaikuttaa ja asioita, joihin emme voi vaikuttaa. Vaikka jokin stressaava tilanne jatkuu, voimme silti aina vaikuttaa omaan itseemme, omaan kehoomme ja mieleemme. Voimme omilla teoillamme lisätä terveyttämme ja voida paremmin. Tee asioita, joista sinulle tulee hyvä olo. Nyt tiedämme, miten stressin oireet voi tunnistaa ja kuinka stressiä voi hallita. Rentoutuminen on yksi tehokas tapa vähentää stressiä. Tutustu siis keho, mieli ja rentoutuminen lisävideomme ja katso myös muut mieleen, hyvinvointiin ja Suomeen sopeutumiseen liittyvät videomme. Kiitos ja nähdään taas.